Osaatko neuloa? Tarvitsemme 2 lämmintä pipoa. Tarvitsemme 2 lämmintä pipoa. Yksi. Pihvi. Ja. Vähän. Riisiä. Kiitos. Haluaisitteko lisää susia? Tuo norjalainen urheilija osaa neuloa. Missä lippu on? Onko lippu sinulla? Kulta, me tarvitsemme tuota karttaa. Osaatko neuloa? Saisimmeko me susia, kiitos. Lippu on sinulla. Mitä saisi olla? Riisiä ja kalaa, kiitos. Kalaa, kiitos. Samaani syö susia. Haluaisitteko lisää susia?